kirkko on palkannut sairaalaan pappeja töihin. Sairaalapappi on rinnalla kulkija, taakkojen kantaja, niiden ihmisten rinnalla matkaaja, jotka antavat luvan tulla vierelleen. Sairaalapappi on potilaita, omaisia ja henkilökuntaa varten. Pitkälle se on keskusteluapua. Meillä on isot korvat ja vastaanottavainen sydän ja me jaamme sitä matkaa, miltä matkalta me potilaan tai omaisen löydämme sieltä sairaalasta. Mutta aina niillä ehdoilla, mihin potilas tai omainen antaa meille luvan. Me kunnioitamme erilaisuutta ja erilaista vakaumusta ja tärkein on se, että se ihminen huolensa, hätänsä, pelkonsa kanssa, mitä hän kantaa sydämellään, tulisi kuulluksi ja taakka tulisi vastaanotettu.